Tervetuloa takaisin ennätystehtaan pariin. Meistä suomalaisista sanotaan usein, että Kokiksen juo kaveri. no, seuraavan kaverin jälkeen sanotaan varmaan, että Sä juot kokista. tervetuloa Mikkelistä, Olli Hokkanen! Terve. Olli Hokkanen, terve. Terve. Terve, terve. Terve. Sä juot kokista. Mm-hmm. Ajattelis vetää semmosen 1,5 litraa tosta. Mm-hmm. Niin nopeasti kuin mahdollista. Mm-hmm. No mistäs moinen? No ihan elämäntavasta ja kohta jo hampaat siinä menevät. Että sä oot tämmönen lihava kaveri. Paljonko menee päivässä? No terveys ja hampaat. Kyllä se suppilo menee 45 sekuntiin. 45 sekuntia. Sä ilmeisesti urheilet, kun sä et oo kumminkaan niinku ton lihavampi. No en niinku, uintia harrastan silloin tällöin pöydällä niin. Mulla on tässä itselläni tämmönen testi, mä koitan. Mä en sillä niinku nopeasti juoda, niin vähän miltä tää tuntuu. Mm-hmm. Siinä on noin hiilihapot aika happopitosta. Hapokasta. Näin. Koska jos se on noin monta lasia niinku peräkkäin, niin ei toi mitään nyt niinku ihmisen homma on kyllä. Pitääkö se paikkansa, että jos laittaa niinku irti menneen hampaan kokislasiin yöksi, niin se on aamulla sillä ei enää mitään? Kyllä. 45 sekuntiin. Juu. Tätä ilmeisesti kukaan nyt ainakaan TV-ssä tehnyt toistaiseksi. Ei ole tietoa, eikä ole maailman tai Suomen ennätystäkään tiedossa. Jos mä rupean tässä kaatelemaan, tässä on esimerkiksi tarkoitus niinku se, että laittaa niinku irti menneen hampaan kokislasiin yöksi, niin tää näyttää ihan hyvin kupliin ja Hampaat siinä menevät. hiilihapot on niinku kohdallaan. Mikäs sä luulet, että tulee olemaan semmoinen ihanne aika? Tai mikä sulla on ihanne aika? No ihanne aika on niinku, mitä on kokeillut, niin 1,5 litraa 3 tunnissa. 45 sekuntia. 3 tunnissakin. Suppilosta ja niinku ison ja paksun letkun kautta pöydällä. Nyt vedetään laseista, niin aika voi olla hieman Hapokasta. hitaampi. Hapokasta. Näin. Pullo on tyhjä. Kyllä. Se meni sinne. Kyllä. Ja nyt. Oot sä valmis? 3 tunnissa. Olli Hokkanen. Mm-hmm. Suomen ennätysyritys. 1,5 litraa kokista mahdollisimman nopeasti. 3 tunnissa. Paikoillenne valmiit. Hep. Happopitosta. Kokis on happopitosta. Siinä. Ei pysty. Terve, terve. Siitä. Happopitosta, happopitosta. Ei jaksa enempää. Ei pysty. Ei pysty. Ei pysty, on niin hapokasta, että ei pysty. Nyt kävi näin. Nyt kävi näin, ei pysty juomaan. Ja tällä kertaa Olli Hokkanen ei tullut ennätystä. 45. Lasia tyhjä, niin mikä meni vika? Ei ole tietoa. Oot sä aikaisemmin kumminkin, sä oot pystynyt tekemään tän? Kyllä olen pystynyt, jos niin pullo on ollut pidempään auki ja on ollut hapokasta. Niin kuin kotona on hapokasta, niin kyllä on. Mutta tällä kertaa kävi nyt näin. Ensi viikolla saunotaan. Terve!